Saniteettijärjestelmien ja putkiliitäntöjen maailmassa on yksi nimi, johon voit luottaa. Kepo. Olemme ratkaisseet alan haasteita vuodesta 1936 lähtien. Ratkaisumme säästävät työaikaa ja tarjoavat luotettavaa laatua. Laajan tuotevalikoimamme ansiosta, joka ulottuu alkuperäisistä taatun valuraudan puristusliittimistä räätälöityihin ratkaisuihin, olemme aina lähellä asiakkaitamme, helposti tavoitettavissa ja lähestyttävissä. Euroopan toimipisteissämme koet, mitä tiimityö todella tarkoittaa. Insinöörimme hyödyntävät uusimpia CAD-teknologioita kehityksessä ja suunnittelussa. Tuotannossa työntekijämme kokoavat ja tarkistavat jokaisen yksityiskohdan huolellisesti. Tuotantoprosessimme kattavat kaiken manuaalisesta kokoonpanosta ja koneistuksesta aina automatisoituihin robotiikkaa hyödyntäviin prosesseihin. Tuotteitamme kuten Kepo Originaalia käytetään ympäri maailmaa. Olipa kyse pienistä korjauksista tai suurista projekteista, ammattilaiset luottavat ratkaisuihimme. Kun valitset Kepon, saat ratkaisun, joka on ollut testattu ja todettu toimivaksi vuosikymmenten ajan ja tarjoaa laajan valikoiman käyttökohteita. Laadunvalvontamme varmistaa, että jokainen tuote täyttää korkeimmat laatustandardit. Optimaalisesti sijoitetun varastologistiikkamme ansiosta Euroopassa nopeat toimitukset ovat taattuja. Kepolla et asioi anonyymin puhelinkeskuksen kanssa, vaan suoraan vastuuhenkilöiden kanssa, jotka ymmärtävät tarpeesi ja ratkaisevat ongelmasi. Kansallisella kielelläsi, henkilökohtaisesti ja suoraan. Selaa katalogiamme ja ota yhteyttä jälleenmyyjääsi. Löydä, miksi Kepo ratkaisee enemmän kuin vain ongelman.